No niin, tervetuloa. Tässä on nyt ensimmäinen käytettävyyspodcastin jakso. Hyvää iltaa tai huomenta tai jotakin sinulle vain, jos tätä eksyit kuuntelemaan. Eli käytettävyys on kattoteemana tälle podcast-sarjalle, jota yritän tehdä ainakin 10 jaksoa ja katsotaan sitten, onko mieli sellainen, että kannattaa jatkaa. Ja tämän jakson aiheena sitten on johdonmukaisuus, joka on itselle tosi rakas aihe, välillä ehkä vähän liiankin tärkeä. Siinä mielessä meidän omat kasvatusmetodit ja keskustelut kotonakin ontua sen takia, että arvostan johdonmukaisuutta hyvin pitkällä loppuun asti. Minkä takia minä voin olla äänessä, eli Tuomas Luoma tässä terve tähän käytettävyysaiheeseen, niin tuolta 2013-12 vuoden tiedolta asti tämän käytettävyysaiheen parissa pyörinyt ja viime aikoina muun muassa vetänyt prototyyppiaiheista kurssia ja saanut sieltä palautetta, että tämä on parasta verkko-opetusta, mitä ikinä on ollut. Tai muutenkin tekeleisiin niin yleensä on oltu tyytyväisiä, niin sillä kuvittelen, että tämä aiheesta osaisin jotakin kertoa. Mutta mennään sitten ihan varsinaiseen aiheeseen, eli johdonmukaisuuteen. Mitä se tarkoittaa, kun puhutaan käytettävyydestä, niin tietysti karkealla tasolla sitä niin, että käyttäjä ymmärtää heti, että sinun myymäsi järjestelmä tai tuote noudattaa jonkinlaista johdonmukaisuutta ja käyttäjä alkaa heti muodostaa semmoista omaa mielenmallia siitä, että okei, tässä tämä toiminnan logiikka on tällainen, niin sitten se alkaakin heti olettaa myös, että se myös pysyy sellaisena. Ja jos siinä horjuu tuotekehittäjä, niin käyttäjän kokemus ei ole kovin mieluisa ja tulee huonoa palautetta tuotteesta, joten siinä mielessä johdonmukaisuuteen kannattaa panostaa ja se ei ole vaikea asia. Käyn sen tässä nyt läpi niiltä 3 kantilta, mitä itse tiedän ja mikä omasta mielestä on helppo hahmottaa. Eli johdonmukaisuutta on 3 että on maailman johdonmukaisuus, sitten on tämän tuoteryhmän tai kategorian johdonmukaisuus, eli mihin sä oot palvelua tai tuotetta tekemässä, ja sitten on vielä sen tuotteen oma sisäinen johdonmukaisuus. Yksinkertaisesti johdonmukaisuus voi olla sitä niin, että ymmärretään, että jos joku näyttää napilta, niin sitä halutaan painaa, tai jos joku näyttää pyöritettävältä, niin sitten sitä mielellään haluttaisiin pyörittää, mutta jos nämä on ristiriidassa, niin sitten käyttäjä hämmentyy. Mutta jos mä nyt menen ensin tuohon niin kuin maailman johdonmukaisuuteen, niin sitä voisi ehkä lähestyä ensin sen kautta, että kyse on niin kuin vuorovaikutuksesta. Ja vuorovaikutus on minusta oikein hyvä termi, koska siinä vaikutetaan vuorotellen. Niin vähän rönsyän tästä nyt ensin vuorovaikutuksen puolelle ennen kuin menen siihen maailman johdonmukaisuuteen, koska haluan tämän muutaman sanan tästä vuorovaikutuksesta sanoa. Eli minä vaikutan vaikka tuotteeseen jotenkin painamalla nappia, niin sitten on tuotteen tai järjestelmän vuoro vaikuttaa. Eli me vaikutetaan vuorotellen. Ja nyt tämä niin kuin johdonmukaisuus kytkeytyy tähän niin, että jos se on johdonmukaisesti tehty se tuote tai palvelu, niin sitten minä osaan jo sitä ensimmäistä vuorovaikutusta, eli sitä nappia painaessa odottaa, tai ei käyttäjän tarvitse odottaa, käyttäjä odottaa joka tapauksessa jotakin tiettyä lopputulemaa, mutta jos on johdonmukainen, niin todennäköisyys paranee, että sieltä tuli semmoinen vastavuoroisuus sieltä
tuotteesta tai palvelusta tai järjestelmästä, miksi sitä haluaakaan sanoa tai mikä on kyseessä, niin tulee, jos on johdonmukainen, niin siltä tulee sen näköinen vastaus, mitä olisi ehkä käyttäjä odottanutkin. Ja silloin niin tietenkin sitten tulee hyvä fiilis, että hei, näinhän tämä toimii ja tästä mä pääsen eteenpäin sillä tavalla, kun mä olin ajatellutkin. Ja nyt sitten se maailman johdonmukaisuus, niin se on tavallaan, voi niin kuin löyhästi vetää mutkat suoriksi ja ajatella, että se on niin kuin fysiikan lakeja, että jos jotakin nappia väännän ylöspäin, niin sitten tapahtuu tuotteessa tai siinä asiassa, mihin haluan vaikuttaa, niin siinä tapahtuu jotakin ylöspäin. Tai jos, jos jossakin tapauksissa ylöspäin voi olla enemmän, eli joku asia lisääntyy. Tai tämmöisiä niin kuin johdonmukaisuuksia, mitä jo vauva oppii pienenä, että mitenkä maailma toimii yrityksen ja erehdyksen kautta, niin se on tullut tosi vahvaksi sitten käyttäjälle, että mikä se logiikka on. Mä otan täältä kepukan, joka myöskin rumpukapulana tunnetaan. Tällä voi hyvin hahmottaa sitä johdonmukaisuuden merkitystä. Eli jos ajatellaan keppiä, joka on alapäästänsä kiinni jossakin, vaikka luudanvarsi maassa, ja sä otat sen luudanvarren yläpäästä kiinni ja väännät sitä johonkin suuntaan, sanotaan nyt vaikka, että eteenpäin, niin silloin kaikki siinä tapahtuu se vuorovaikutus eteenpäin. Ja käyttäjän olettamus myös on, että nyt jotakin tapahtuu sitten eteenpäin. Ja johdonmukaisuus tässä tulee sitten siitä, että jos ajattelisikin niin, että tässä on akseli tässä välissä, niin enää ei tapahdukaan kaikki asiat samaan suuntaan kuin mihin mä oon vääntämässä, vaan jos mä työnnän keppiä eteenpäin ja se on keskeltä kiinni jossakin, niin silloin se vaikutus tapahtuukin taaksepäin. Niin tää ei ole sinänsä väärin tehdä järjestelmää, jossa näin tapahtuu, jos käyttäjä näkee sen, että mitä tapahtuu. Mutta jos tää on niin kuin piilossa tää, että mitä täältä tapahtuu, niin sitten se alkaa tuntua epäjohdonmukaiselta. Eli tämän tapaisia juttuja on niin kuin maailman johdonmukaisuus. Sitten taas esimerkiksi jostain lentokonesimulaattoreista tai peleistä tuttu tämmöinen peliohjain, niin jossakin voi olla aivan loogista sitten taas se, että jos se ympäristö antaa ymmärtää, että sä oot nyt sellaisessa olosuhteessa, että kun sä väännät tästä ohjaimesta taakse, niin kaikki tapahtuu tavallaan sitten niin kuin sun fokus siirtyykin ylöspäin. Ja jos sä väännät eteen, niin sun fokus siirtyy alaspäin. Niin silloin kun nämä logiikat on ymmärrettävissä ja nähtävissä siitä ympäristössä, että näin tämä tulee toimimaan, niin silloin se on maailman kanssa johdonmukainen. Mutta sitten jos se on niin kuin piilossa, että mä työnnän kepukasta ylöspäin niin asiat menee ylöspäin, vaikka se ympäristö antoi ymmärtää, että se tapahtuisi niin kuin helikopterissa, että mun fokus naama siirtyy osoittamaan alaviistoon, niin silloin se ei ole suhteessa maailman johdonmukaisuuteen. Eli kun teet tuotetta, haluat, että se on maailman johdonmukaisuuden kanssa linjassa, niin tee vuorovaikutus näkyväksi, anna ymmärtää, että tämä toimii, ylös on ylös, jos se oli niin tarkoitettu, ja jos se olikin, että ylös on alas, niin sitten käyttäjän pitäisi jostakin saada luonteva fysikaalisia ilmiöitä ilmentävä vinkki, että näin tulee käymään. Eli sitä on maailman johdonmukaisuus. Se pitäisi olla itsestään selvää, että
näin toimitaan, kun tehdään tuotetta, mutta ei aina välttämättä silti ole. Sitten on tuoteryhmän johdonmukaisuus, eli tavallaan missä genressä sun tuotteessa on. Tosi monesti kun puhutaan käytettävyydestä ja käyttäjäkokemuksesta, käyttöliittymäsuunnittelusta ynnä muusta tähän liittyvästä muotoilusta, niin ajatellaan digitaalista tuotetta, mutta on olemassa johdonmukaisuuksia myös muilla tuotteilla, niin kuten työkaluilla ja pankkiautomaateilla ynnä muilla, jossa on paljon fyysistäkin asiaa tai joku diksauspöytä tai mikä tahansa. Että sen ei ole pakko aina olla niin kuin digitaalinen käyttöliittymä. Mutta otan nyt esimerkkinä, koska usein näin on, niin kuitenkin tämän maailman sieltä digimaailmasta ja miksi siellä esimerkiksi minkälaista johdonmukaisuus on, niin mä oon piirtänyt tämmöisen tosi hienon ikonin, josta mä oon erittäin ylpeä. Tässä on jos olet pelkään kuulon varassa etkä YouTubessa, niin tässä on vaakasuora palkki niin sanotusti. Ja sen palkin alapuolelta lähtee nuoli, joka kiertää palkin vasemmalta puolelta ja nuolen kärki on sitten siinä sen palkin päällä. Ja sitten siitä lähtee toinen nuoli siitä palkin päältä, joka taas kiertää oikealta puolelta ja päätyy sinne palkin alle. Ja tämä on varoittava esimerkki, koska haluan kertoa, että tässä tuoteryhmän johdonmukaisuudessa ei ole se paikka sooloilla ja lähteä omaa luovuuttansa tuomaan esille ja keksimään uusia innovatiivisia ratkaisuja niinkin ihanaa kuin se olisi. Ja monesti semmoinen taiteellinen inspiraatio iskee, että haluan, että meidän tuote erottuu massasta ja siinä on jotakin uutta ja mahtavaa. Mutta siinä, jos sen tuotteen idea on uusi ja mahtava, niin sitten tämä käytännön toteutuksen ei tarvitse lähteä niin kuin rönsyilemään sinne uuteen ja mahtavaan, vaan käyttäjät kyllä arvostaa sitä ideaa, mitä sillä tuotteella saadaan tehtyä. Enemmän varmasti arvostavat, jos se on toteutettu sitten heille tutulla johdonmukaisuudella siitä tuoteryhmästä, eli täältä niin kuin digitaalisesta kentästä, kuin että olisi keksitty tämmöisiä hienoja omia ikoneja. Mutta sitten tämä ikoni tässä on on-off-nappi. Ja sitten kun mä tätä näin mietiskelin, niin mahtava oivallus oli vielä sekin, että hetkinen, tähän toimii niin kuin vielä englanniksikin tämä ajatus, että tästä kun painaa, niin sitten se siirtyy tämän palkin päälle, ja sitten off, niin se putoaa tavallaan palkin päältä pois, jolloin se on off. Jos mä nyt heittäisin kaukosäätimeen tai mihin tahansa tuotteeseen tämän ikonin, että tästä tää laitetaan päälle ja pois. Sitten jos tämä olisi vielä niin kuin väärässä paikassa, että tämä ei olisi kaukosäätimessä niin esimerkiksi vähän erillään siellä yläreunassa, vaan se olisi siellä massan seassa jossain muualla, niin kyllä kestäisi käyttäjällä todella kauan niin kuin keksiä ja löytää, että mistä tämä tuote menee päälle. Eli tuoteryhmän johdonmukaisuus. Simppeli asia sekin, kuin oli tuo maailman johdonmukaisuuskin, mutta kiusauksia voi tulla lähteä siitä niin kuin keksimään omia uusia hienoja innovaatioita. Jos nyt niin kuin esimerkkejä ottaa, mitä on tuoteryhmän johdonmukaisuus, niin sehän on sitä vaikka, että käytetään tuttuja ikoneita, eli ei tuommoisia itse keksittyjä hienoja, vaan tuossa olisi se ympyrä, jossa on viiva, mikä on off-nappina tuttu. Ja jos tämä olisi kaukosäätimessä tämä nappi, niin se olisi siellä yläreunassa ja ehkä jopa vähän erillään niistä muista painikkeista siinä. Ja usein se on punainen tai vihreä, niin sen huomaa sieltä vielä massasta erikseen.
Verkkokaupassa, verkkosivustoilla ostoskori on oikeassa yläreunassa. Jos rupeat keksimään sille jonkun oman uuden hienon innovatiivisen paikan, niin todennäköisesti metsään menee se homma. Sisäänkirjautumiset on yleensä siellä yläpalkissa jossakin todennäköisemmin oikealla. Sitten on ruksi, josta tapahtuu jonkun asian sulkeminen. Sitten on tämmöisiä tuttuja kuin play- ja pause-napit, mitä niistä tapahtuu. Eli voisihan sitä vaikka keksiä siihen play-napin tilalle jonkun uuden hienon ikonin, joka on, jossa lapsi potkaisee tai tikkuukko potkaisee jalkapalloa, koska se on play. Ja tästä lähtee tämä pallo pyörimään, niin tämähän oli aivan niin kuin itselle loogiseksi perusteltavissa, mutta voi olla, että muut ei sitä sitten kuitenkaan hoksaa, että tämä tarkoitti nyt sitä play-nappia. Eli tuoteryhmän johdonmukaisuus. Noudatetaan niitä tuttuja standardeja, mitä sieltä löytyy, mitä siinä genressä käytetään muutenkin. Nappi on pikkusen koholla, että se näyttää painettavalta. Linkki on alleviivattu, että se näyttää painettavalta. Pyöreä nappi näyttää enemmän pyöritettävältä kuin kanttinen nappi. Tämmöisiä niin kuin vuorovaikutuksen ilmentämiskeinoja, jotka on johdonmukaisia. Sitten on se tuotteen oma johdonmukaisuus. Eli tuote toivottavasti eroaa massasta jollakin tavalla, että siinä on jotakin uutta, niin se ei voi ihan olla tismalleen kaikki samaa kuin mitä muissa sen tuoteryhmän tuotteissa. Siinä on jotakin omaa, mutta ne jotkin omat pitää olla linjassa. Eli esimerkiksi jos palaan tuohon noin, että linkki on alleviivattu, niin eihän sun tarvi sitä niin kuin standardina ottaa mistään muualta, että onko se sininen vai violetti, vaan se voi olla sen värinen, kun se siihen sun tuotteeseen ja brändiin sopii. Mutta jos sä vaihtelet sitä pitkin sun palvelua, että joskus ne on alleviivattu ja joskus ne ei ole, joskus ne on sinisiä, joskus ne on punaisia, joskus ne on keltaisia, niin silloin sä et ole enää edes itses kanssa johdonmukainen. Ja käyttäjä on kuitenkin heti alusta alkaen alkanut muodostamaan sitä käsitystä, että minkälainen tämän tuotteen johdonmukaisuus on. Eli me helpotetaan sillä maailman ja tuoteryhmän johdonmukaisuudella sitä kokemusta heti alusta asti, että okei, tämä toimii tällä logiikalla, mihinkä mä oon tottunut. Ja sitten tässä tämä ratkaisee tämän uuden ongelman, mihin mulla ei ollut vielä mitään tuotetta aikaisemmin. Ne asiat, mitkä on uutta, niin ne toteutetaan kuitenkin sen tuotteen itsensä kanssa johdonmukaisesti. Että ollaan niin kuin graafisessa käyttöliittymässä, niin läpi koko käyttöliittymä niin ollaan samanlaisia, että nappi on tietyllä tavalla napin näköinen, käytetään samanlaista varjostusta läpi ratkaisu ja linkit on samannäköisiä ja asiat on aseteltu samalla tavalla ja sulkemiset ja avaamiset on samassa järjestyksessä ja näin poispäin. Tästä vielä mieleen tulee tästä johdonmukaisuudesta tämmöisen alan guru kuin Jakob Nielsen, tai en tiedä miten kuuluisi sanoa, Jacob, ehkä jotain sinne päin. Kuitenkin yksi tunnetuimpia hahmoja tässä käytettävyyden ja käyttäjäkokemuksen alalla koko maailmassa, niin hänellä on sitten hän on lanseerannut se Jacob's Law, eli Jaakobin laki, joka kuuluu niin, että käyttäjä on enimmäkseen muissa tuotteissa kuin sinun tuotteessasi. Tai enimmäkseen muilla sivustoilla kuin sinun sivustoilla. Sitä en muista, mikä se nyt tarkka niin kuin sanamuoto siinä oli, mutta juju siinä juuri, että se muodostaa sitä johdonmukaisuutta siellä niin kuin, koko ajan, kun se vuorovaikuttaa minkälaisen tuotteen
kanssa tahansa, se naputtaa illalla vasarahommia ja sitten se taas ajaa autolla aamulla töihin ja sitten se avaa tietokoneen tai sitten se menee johonkin oikeisiin töihin eikä avaa tietokonetta, vaan tekee siellä jotakin järkevää, vaikka hoitaa ihmisiä, mutta se on koko ajan kohtaa erilaisia tuotteita ja käyttöliittymiä, jopa oven kahvaa voidaan ajatella käyttöliittymässä, jos on koko ajan tekemisissä kaikenlaisten vuorovaikutustilanteiden kanssa ja muodostaa sitä johdonmukaisuuden käsitystä, siksi tavallaan tämä Jaakobin laki kertoo sen, että käyttäjäsi on muiden kanssa tekemisissä ja muodostanut siellä sitä käsitystä, että mikä tämä on tämä niin kuin standardi näissä asioissa. Se on hyvä laki ja helppo muistaa ja ilmeisesti myyvät semmoisia hienoja teepaitojakin, jossa tämä on mainittu, tärkeä asia. Tämmöinen tuli tästä ensimmäisestä podcastista ihan erilainen kuin mitä kuvittelin silloin, kun tuossa lomitöitä tein ja mietiskelin päässäni tätä, että mitä tulen kertomaan. Menin varmaan 3 kertaa nopeampaa asiat läpi kuin mitä olin ajatellut, mutta toivottavasti sait kiinni siitä, että minkälaisia johdonmukaisuuksia on, miksi ne on tärkeitä. Ja jos et saanut kiinni, niin kerro mulle sekin, että tiedän sitten koittaa viestintää, niin vielä tästä parantaa. Maailman johdonmukaisuus, eli vuorovaikutukset kepin kanssa toimii loogisesti, jos siinä onkin keskellä akseli tai miksi sitä sanottaisiin, niin sitten se toiminnan logiikka muuttuu ja se ei haittaa, jos käyttäjä tietää, että näin on, mutta jos se muutoslogiikka on piilossa, niin sitten se haittaa. Sitten on tämä tuoteryhmän johdonmukaisuus, eli jos sä teet vaikka digitaalista tuotetta, niin silloin oletus on, että siellä käytetään näitä tiettyjä standardeja, että missä mikäkin ostoskorit ynnä muut sijaitsee ja minkä näköisiä ikoneita, mitkä on tuttuja käyttäjille. Sitten sen tuotteen oma johdonmukaisuus, jos sä opetat sen käyttäjän niin kuin siihen logiikkaan siitä ensimmäisestä kosketuksesta lähtien, että meidän palvelussamme on näin, että aina kerrotaan vähän sen sepustusta ja sitten on valintavaihtoja täällä alla, miten voit jatkaa tuotteen käyttöä, niin jos sä rikot sen johdonmukaisuuden sitten vähän siellä täällä ja sitten välillä onkin niin, että on tekstiä ja valintoja ja sitten taas lisää tekstiä ja välillä on heti valinnat, niin jos se tää tavallaan niin kuin toiminnan logiikka muuttuu koko ajan, niin käyttäjän on tosi vaikeaa muodostaa sitä mielenmallia siitä käytettävyydestä ja johdonmukaisuudesta. Semmosta. Anna palautetta tästä näin, jos sait tästä jotain irti, tai varsinkin jos et saanut jotain irti. Kaikki vinkit podcastin parantamiseksi on tervetulleita. Mä pidän seuraavan podcastin sitten aiheesta termit. Eli koitan selventää itselleni ja kuulijoille, että mitä eroa ja mitä yhtäläisyyksiä on esimerkiksi palvelumuotoilla UX ja UI, eli User Experience, käyttäjäkokemus, User Interface, käyttöliittymäsuunnittelu, käytettävyys, graafinen suunnittelu, teollinen muotoilu. Nämä pyörii siinä samassa niin kuin hiekkalatikossa, mutta vähän eri tulokulmilla. Ja ei ole haitaksi ollenkaan niin kuin tietää niiden termien yhteneväisyyksistä ja eroista, koska näkee vielä paljon sitä, että ne on vähän sekaisin ja niitä voidaan ehkä käyttää markkinoinnissa myöskin niin kuin vilpillisesti väärin ja antaa ymmärtää asioita, joita ei ymmärretäkään. Ei muuta kuin takaisin nukkumaan ja tehkää
hyvää käytettävyyttä ja tehkää hyvää toisille. Kiitoksia.